Tervetuloa Sipan Jatkappajalle. Tämä meikäläisen E3 moottorikunnostus, tämä nyt vähän niinku jumahti muutamaksi kuukaudeksi, kun oikein kerran tehdä yhtään mitään asialle, mutta kumminkin hyvin saa ajoimaan tämä mikä mulla oli aikaisemmin se tyyli 15 000 paikallaan tämä lohko, mikä oli aivan erinomaisessa kunnossa, mutta sen pois. Vähän niin kuin mä etin sen vähän niin kuin varalohkoksi, niin mä nyt sen tosiaan vein sitten koneistamolle. Tässä on kaikki kierteet vielä kunnossa, mä en nyt pistä ollenkaan ne timesertejä sun muuta. Kaikki on niin viimeisen päälle kunnossa tässä. Tähän sitten kun se etukoppa meni mutkolle tuossa se hitsaksen takia, niin kaivelin romun varastosta oliko tämä M50 nyt etukoppa ja sitten tässä kun se on se M50 se on se letkun paikka ja M52 tulee se putki, niin mä nyt otin sen letkun paikan pois ja pikkusen isolta reikää, niin saa se M52 putken tuohon. Tää on nyt M50 tämmönen etukoppa muokattuna, että se passaa tähän paikalle. Tää tuo tiiviste laittaa toi kuvana. Mä sen putsasin ja tää oli konneistuksessa paikalla, että tämä dekki on vetästy ihan pikkusen matalaksi, niin se on nyt samalle tasolle niin tämä etukoppakin. Niin ei pitäisi tuostakaan vuotaa, tuolla vetää nollakin näkyy, että tästä ei paljon tästä pinnasta lähtenyt pois. Ja tää on nyt sitten 84.25 männille porattu tämä näin, hoonattu stressilevyn kanssa kaikki hieno. Tää on nyt mitähän se oli? Olisiko 0.06 sitä luokkaa, eli saan nyt parikymppiä pienemmän välyksen mitä edellisessä, että jospa tämä nyt ei turhaa kolinaan pitäisi. Tästä nyt ei varmaan tosiaan nämä pytytkään nyt halakia, kun ei ole putkitettu yhtään pytty, eli priimalohko porattu viimeisen päälle hyvään kuntoon. Tää pitäisi pistää paikalle. Mä oon täällä vielä omalla kotitallilla, siksi tämä ei olisi pukissa, kun mulla ei pukkia täällä. Mutta vois putsata nämä pytyt valmiiksi ja pistää vaikka öljysuihkut sun muuta valmiiksi täällä paikalla. Ja kunhan pääsee ne oikeille tallille, niin ruvetaan pulttaamaan rumuja tähän lohkoon paikalle. Tuosta vaikka vaimon vanhat lakanat tuohon lattialle suojaksi, että ei tuu jälkiä tuohon. Jaha, siellä näköjään naapuri pisti lumilingon tulille ja lapset mekastaa pihalla, niin mä en tältä puhumisen pois ja pistän tosi ne öljysuihkut paikalle ja putsailen paikat tästä näin ja jatketaan sen jälkeen tuolla oikealla tallilla. Nonne, maaginen hyppy ajassa paikassa nyt ollaan takaisin täällä oikealla tallilla. Ja tää tosiaan äskettäin sanonut, että tää kävi siellä Railmin motorspotilla tehtään ne konneistukset. Ja periaatteessa olisi varmaan ST-heikkilä voinut käyttää tämä, kun ei tällä kertaa mennyt putkitushommiksi, mutta se nyt paremmin sattuu meikäläiselle ajoreiteille se Railmin motorsportti. Ja PTV se ST-heikkiläkin, niin se palautti ne rahat sitä työstä sun muuta, mikä meni vituksi, että sen puolesta ihan oikea homma siellä ST-heikkilän puolesta, niin ei mitään valitettavaa siitä, että mikä mokattiin, niin se korvattiin, niin sillä selvä. Ja sitten se, että se putkitus meni ihan eksi, niin esimerkiksi vaikka Railmin motorsporttikin on pilannut näitä putkituksia, että ne on halennut tai tippunut ne putket sun muuta, että se ei vissiin ole se putkitus mikään maailman helpoin laji näihin lohkoihin sun muuta, niin ei sen puolesta, että sitä sattuu vissiin kaikille, että niitä käy välillä sillä lailla. Mutta ei siitä sen enempää. Pikkusen taas putsaillaan ja ruvetaan noita kaikkia vanhoja osia lyömään läjään tästä lohkoa, että mennään varmaan timelapse moodiin nyt ja mä sitten pysäytän, jos tehdään jotakin muutoksia edelliseen verrattuna, niin ehkä sinne ruvetaan hommiin.
nyt on sitten ensimmäisen varsinaisen muutoksen aika, eli tämä vanha öljynpallu täällä, niin tämähän vuoti tästä, siksi tämä onkin tämmöinen satana kemiallisia metallia korjattu muuta paska. Niin, nyt olisi tarkoitus tähän tehdä uusi öljynpallu tähän uuteen koppaan, ja sitä varten on tämmöisiä läpivientijuttuja AN-mallisia Speedingiltä, niin varatapa semmoselle reikä tuohon, ja jos saataisiin vaikka sillä tehtyä tämä öljynpallu, kun se vähän vaikuttaa, että se on tuo hitsaaminen vetänyt tuon mutkalle, niin sen takia se vuotaa sitten tuo koppa varsinaisesti. Että öljynpallu ei, niin sinähän vuotaa vaan se tuo kopan reuna. No niin, silloin se tulee siihen. Mulla on se muistikuva, että täällä ei oikeasti ole hirveästi tilaa tällä, pitää tuolla koneessa varmistaa, että pitääkö lyhentää tää liitintä täällä, kun täällä on kyllä varaa lyhentää tätä, niin katsotaan, ottaako se mihinkään kiinni. Joo, eli nyt olisi alakerta paikallaan ja sitten mulla taitaa olla tällä hetkellä, kun on pakosarjat ja muutakin, niin helpota pistää se kansi paikalleen tuolla autossa, eli nostetaan tuo lohko semmoisen paikalleen ja mulla kun tuo auto nyt tuolla perimmäisenä, tässä kaikki siitä eestä, yleensä mulla on tosiaan rattorilla nostettu se moottori paikalleen, niin mä en rupia sitä nyt tekemään. Sitä varten mä nyt vihdoin hommasin tämän, mikä olisi jo pitkä aika meille sitten hommata, eli ihan moottorin nostin tämmönen. Tää näkyy olevan, vaikka tää näette, että on jostakin Ikeasta hommattu tämän palapin perusta, mutta on ihan pitää piiltävän perushalapis moottorin nostin, niin eikä me tällä saa tuo kevyt alulokko paikalleen tuonne helpommin niin kasataanpa tämä tässä äkkiä ja nostellaan tuo lohko sitten paikalle. What? Mitä vittu? Kuka pistää 13 millin ja 14 millin pultteja?
Valmis! Ei muuta kuin nostelen konetta paikalle, kunhan mä löydän se värkin tuohon päähän, millä sä etää sitä kulumaan. No niin, seuraava pieni muutos, eli tässä on nyt tämä öljynpaineanturi, mikä oli viime kesänä käytössä, ja tämä
rupesi kenkkuilemaan, että tämä välillä näytti nollaa ja välillä ei mitään. Ja ne oireileva paska oli. Ja sitten mä katsoin tämä datasiitti, niin nämä tämän tyyliset ylipainoantturit, nämä jonnekin ei edes peksattu kuin 60 asteeseen asti, eli öljy kun käy sillä reilussa saassa asteessa, niin tämähän vissiin siitä hajuaa tämä öljynpaineanturi. Kyselin vähän, niin kuulemma jotkut tekee sillä, että ne pistää tämän kauemmaksi letkun päähän, missä tulee kyllä paine, mutta se kuuma öljy ei meni sinne asti. Ja sitten toisaalta, että jos on letkun päässä jossakin näppärässä paikassa, niin se on helppo vaihtaakin sitten kun tämä menee rikki. Mutta mua ei nyt hirveästi kiinnosta vaihdata koko ajan, niin mä ammasin tämmösen Bossin, tämä on sekä öljynpaineanturi että öljynlämpöanturi, eli mulla on kyllä tämä öljynlämpöanturi täällä tuolle mittaristolle, mutta mä haluaisin myös tuonne moottoriohjaukseen datalokkasta varata sen öljynlämmön, niin tässä olisi tämä öljynpaine entä öljylämpöanturi, niin pitäisi mennä tuohon suoraan paikalle. Mä oon kyllä vähän pettynyt, kun näköjään alasti ei saa pistetä paikalle, että nyt täällä on haalarit ja jakohan vaan kädessä, kun tämä pistää paikalleen, mutta tämmönen. Mä en kyllä tiedä, että yhtä mahtuuko tämä tähän, niin se on sitten se seuraava rohle, mutta tämä näyttää isommalta mitä tuo on. Voi kulli. Totta. Tämä ei muuta sitten hirviä halpaa, että mä oon 3 kertaa enemmän maksaa mitä tämä vanha, mutta jos tämä toimii niin, ja luotettavasti, niin se on jo sen arvoinen kyllä sitten siinä vaiheessa. Tuotusta edestä. Ei ne siihen tietenkään mene. Nonni, siinäpä se on, eli piti vähän ottaa rälläkällä tilaa tuohon ja pistää useampi prikka tuonne alle, niin sai sen tuohon paikalleen. Niin kyllä mä uskon, että siinä pysyy, siinä on lisäksi semmoista höyrysulkutiivisten liimaa tuolla kierteessä, että ei se pitäisi niin vuota öljyä ja pysyy ihan kunnolla kiinni. Niin tuli ainakin samalla putsattua tämä vehe tuossa samalla, niin kattaa uusi tiiviste paikalleen ja lyön tuonne autoon tämä. Tähän pitäisi nyt luonnollisesti tämä liitikistä vaihtaa tälle anturille ja vettäisi yksi lisäpiuha. Ja mulla on muutenkin kaikkia muutoksia, mitä pitäisi tehdä johtosarjaan, tai muutoksia, mutta parannuksia, niin mä tehdä sillä, että mä otan tämän johtosarjan tuonne Ouluun mukaan, teen sen myöhemmin. Ja mä nyt kassaan tuossa vielä, mitä tässä on kamat, ja sitten se pitäisi lyödä se johtosarja kiinni ja loput päälle, mutta tosiaan johtosarjan muokkaan se menee omaa aikansa, niin mä teen se Oulussa tässä myöhemmin ja sitten ensi kerralla lyvän kaikki nippuun ja ajokuntoon tämä auto. Niin mä en tätä nyt tiedä tällä kertaa pistämättä. Laitetaan vielä tähän nyt ne rojut, mitä tuosta puuttuu.
Mutta joo, siinä kai se nyt on. Jätetään se tältä erää siihen, että olisin tämä nyt saanut periaatteessa käytiin kuntoon tällä kertaa, jos olisi tämä päivä ahkerannut loppuun. Mutta puuttuu vähän osia, niin tosiaan tuo Venäkapan tiivisti, niin on unohtunut ostaa uusi. Ja sitten mulla on tarkoitus tehdä vielä semmonen putki tuosta turposta tonne alaspäin ja se suoratin tonne puskurin sisään, että saa se huohotoksi niin paremmin. Niin semmonen muutos vielä tarkoitus tähän näin tehdä, niin se nyt, siihenkään nyt ei muistanut ostaa näitä osia. Niin jätetään ne niin ensi kertaa, että eiköhän tämä oli melko pitkälle pääsin tässä viikonlopun aikana yksinään tää vehettää sehissä, että hyvällä mallilla tämä on.